Pyöräily Riikasta Tallinnaan, päivä 1, majoituksen etsintää. Aamu alkoi luonnollisesti runsaalla hotelliaamupalalla. Latviassa oli juhannusaatto, joten me pelättiin, että mikään kauppa ei olisi auki, että ei saataisi ruokaa. Riikan kadut olikin tosi tyhjät ja se lisäsi meidän huolta tästä aiheesta. Käytiin siis paniikissa jostain huoltoasemalta ostamassa parit banaanit ja sitten lähdettiin näille kivoille pikkuteille. Kunnes sitten meidän reitti olisikin mennyt jonkun aidatun privaattialueen läpi. Otettiin siihen sitten oma oikoreitti. Navi sanoo metsikkö, mutta siellä on iso tie. Pitäisi mennä vaan oikealle tästä. Mistäs me päästään tonne yli? Toivottavasti on leveä Viennar, on nimittäin aikamoinen liikenne. Viennar on leveä, en tiedä, että saako täällä ajaa, mutta ajetaan silti. Juhannuksen kunniaksi moni myy täällä kukkia ja seppeleitä. Ja juhannuksesta huolimatta me löydettiin ruokaa. Täällä on joku ihmiskielto, me ollaan jossain väärilaurilla. Löydettiin pyörätie tästä vilkasliikenteisen autotien välistä, eiku vierestä. Meidän Sigulda oli kuulkaas tässä. Mä olin laittanut reitin ihan miten sattui. On hienon näköinen talvi. Ruoan suhteen ei kyllä olisi ollut hätää, koska kauppoja riitti ja pienetkin oli auki. Toivotaan, ettei ehdi alkaa satamaan. 22 kilsaa jäljellä. Jos me edes saadaan majoitusta. Löydettiin tää paikka, mikä näkyy majoituksena Google Mapsissa. Päästiin tänne sisään. Tää on vähän niinku hotellinpatsi nimellä, mutta eipä täällä ketään ole. Ja tää on ennemminkin joku urheilupaikka. Päätettiin jatkaa matkaa. Hyvät pyörätelineet, nyt mennään vähän ostaa ruokaa. Laitettiin vähän sadevaatetta päälle ja nyt pidetään hetken aikaa sadetta. Tässä vaiheessa meillä oli noin 100 kilsaa takana, eikä enää muuten satanut. Saatiin vettä! Olisikohan se jäätelön aika? Tuossa olisi tuollaisia vähän niinku koiraruon näköisiä jäätelöpaketteja. Reissun eka jätski. Cheers! Katsottiin, että täällä on majapaikkaa tultiin, mutta ei me löydetty mistä sinne pääsisi sisään, niin no, käytiin sitten kaupassa. Ja matka jatkuu taas. Tässä vaiheessa oli ajettu yli 120 kilsaa. Me löydettiin mökki ja se on Ruotsin lipun alla. Semmonen on meidän mökki. Täällä on ihan törkeästi hyttysiä ja sitten koska on juhannus nyt, niin tuolla on bileet. Ja matkaa tänään 145 kilsaa. Pitkiä sipsejä, tai siis iltapala. Mitä nää on?